Se on Ahmad. Kyllä, eli sinä olet Adnan, joo. Adnan. En sinä Adna. Kyllä, kyllä. Okei. Tämän viikon teema on luonto ja ympäristö. Beginner 1 tunti. Ja kysymys on, missä se on? Missä se on? Okei. Missä se on? Ensin katsotaan tätä. Eli tämä. Ja mikä tämä on, Adnan? Tämä. Mikä tämä se on? Tämä on yksi punainen. Pallo. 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 Joo. Pallo. Wow. Punainen pallo. Kyllä, pallo. Pallo. Kyllä, pallo. Ja tämä. Poika. Tämä on poika. Poika, kyllä. Okei. Okay. Hei, missä pallo on? Missä pallo on? Pallo on poika. Anteeksi, Adnan. Pallo on edessä. Kenen edessä? Kenen edessä? Sinun edessä? Ei. Minun edessä? Ei. Kenen edessä? Irina, apua. Poikan edessä. Pallo on pojan edessä. Hyvä. Joo. Pallo on pojan edessä, kyllä. Missä pallo on? Pallo on pojan edessä. Joo. Adnan. Joo. Nyt sinun edessä, sinun edessä. Mitä on sinun edessä nyt? Minun edessä. Nyt. Joo, now. Mitä? Maybe a chair ungrown, or ungrown. Se on on the floor. On the floor something. Okay. En ymmärrä. Anteeksi, I don't understand. Yes. Irina, mitä on sinun edessä nyt? Minun edessä on puhelin. Okei, okay, joo, tämä kännykkä. Joo, puhelin. Joo, kännykkä. Kännykkä, joo. Irinan edessä on kännykkä, kyllä. Entä Nase, mitä on sinun edessä nyt? Tietokone. Tietokone, kyllä. Joo, Nasen edessä on tietokone. Entä Sandra, mitä on sinun edessä nyt? Mitä sinun edessä? Joo. Phone. What is in front of you now? My phone. Tämä, puhelin. Puhelin. Puhelin, kännykkä. Joo. Kännykkä. Kännykkä, spoken kännykkä. Language. Kännykkä. Kännykkä. Sandran edessä on kännykkä. Kyllä. Okei, okay, hyvä. Minun edessä nyt kirjoittaa kuppaa kahvi puhelimen. Okei. Okay. Kuppi kahvia, niinkö? Kuppi, joo, a cup of coffee. Joo, kuppi kahvia. Kuppi kahvia ja kännykkä. Puhelinen. Puhelin. Okei. Okay. Puhelin. Puhelin, kyllä. Okei, okay, hyvä. Edessä, joo. Entä tämä pallo? Tämä pallo on tämän ja tämän keskellä. Ymmärrätkö, Adnan? Joo, ymmärrätkö. Keskellä. Keskellä, center. Joo, keskellä.
in the middle, yes, the or middle, between, yeah. I'm not sure, sorry, yes. Okay. Keskellä, joo, tämän ja tämän keskellä se on, joo. Okei, okay. Edessä, keskellä. Ja hei, missä tämä punainen pallo on nyt? Adnan. Takana. Joo, kenen takana? Kenen pojan takana. Pojan takana. Kyllä, joo. Nyt puhu sanaa pallo. What is takana? Takana, behind. Behind. Joo. Okay. Behind. Joo, it is behind the boy. Yes, kyllä. Nyt puhu. Adnan, sano. Pallo on. Pallo on. Boy on takana. Pojan takana. Hyvä. Pojan takana. Joo, pallo on pojan takana. Kyllä, yeah. Okei. Okay. Mitä on sinun takana nyt, Adnan? Minun takana. Nyt takana chair. Chair. Joo, tuoli. Joo. Tuoli. Minun takana on tuoli. Minun takana on tuoli. Tuoli on minun takana. Joo. Tuoli on minun takana. Kyllä, joo. Sandra. Tuoli on minun takana. Kyllä. Sandra. Minun takana. Nimi. What is my daughter? Okay. Minun tyttö. Mun tyttö. Tyttö. Okay. Joo. Tyttö. Minun takana minä tyttö. Kyllä. Mun tyttö on mun takana. Mun tyttö on mun takana. Joo, kyllä. Kyllä. Tai mun takana on mun tyttö. Joo. Okei, okay, hyvä. Ja vielä tämä. Nyt se on tämän vieressä. Englanniksi, in English, next to, Sandra. Joo, next to, vieressä. Vieressä, next to. Joo. Okay. Tämä pallo on tämän vieressä. Joo. Mitä on sinun vieressä nyt? Esimerkiksi Irina. Minun vieressä on ikkuna. Okei, okay, hyvä. Joo. Minun vieressä on ikkuna. Entä mitä on sinun takana, Irina? Minun takana on seinä. Joo. Minun takana on seinä. Ja edessä, oliko kännykkä? Onko? Joo, minun edessä on kännykkä. Hyvä. Minun edessä on kännykkä. Okei. Okay. Hyvä. Joo. Onko kaikki nämä ok? Sandra, Adnan, it's okay? Okei, ymmärtän. Okei, joo. Edessä, keskellä. Takana vieressä. Hyvä. Hetki pieni. One second. No niin, luonto. Nature. Joo, Nase. Joo. Kysyn sinulta nyt. Joo. Mikä se on? Se on puu. Hyvä. Kyllä. Se on puu. Joo. Entä tämä pieni hetki, Nase? Mikä kukka? Se on? Joo, kukka on, no, joo, mutta on paljon kukkia, a lot of flowers, yes, mutta se on ehkä maybe pensas,
Yes. Ah, pensas. Jo, ei puu. Ei puu. Ei puu. Ei kukka. Jo, jo ei, ei, ei pieni kukka, se on pensas. Joo. Joo, pensas. Ja tämä, kato. No se, ja. Tämä. Pensas. Pensas, joo. Joo. Kiitos. Englanniksi? Tiedätkö no se? Do you know how to say in English? No? Okei. Ei. Pensas. Oho, ei näe mitään. Hetki pieni. Mä kirjoitan uudestaan. I write again. Pensas. Noin. Nyt. Pensas. Okei. Entä tämä? Mikä se on? Tämä on polku. Joo. Tai? Or? Tie. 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 Joo. Joo. Koska polku on vaikea sana. It's difficult word. Tie. Road. Joo. Tie. Kyllä. Hyvä. Ja tämä on talo. Joo. Talo. Tai mökki. Cottage. Talo. Joo. Hyvä. Missä talo on? Missä talo on? Talo on kyllässä. Okei. Okay. Pieni hetki. Mä. Tässä on paljon halukkaita. Yes. Nyt. Okei. Okay. Talo on kylässä. In the village. Kylässä. Pieni kaupunki. Joo. No ei. Se on maaseutu tai maa. Talo on maalla. Joo, maalla. Ei maassa. Maa. Ei village, ei kylä. Joo, maalla. Asun maalla. Joo, maa. Maalla. Esimerkiksi asun. Minä asun maalla. Okei. Okay. Hyvä. Joo. Missä tämä puu on? Missä puu on? Adnan. Puu. Ah, sorry, Natalie. Anteeksi. Ei mitään. Sano vaan. Puu on talon takana. Hyvä. Joo, puu on talon takana, kyllä. Puu on talon takana. Missä pensas on? Tämä. Edessä talon. Edessä. Joo. Puhu, sano koko lause. Pensas on. Pensas on edessä talon. Ei. Mm? Ensin talo, sitten edessä. Ah. Joo. Pensas. Pensas on. Joo. Talo edessä. Talo edessä. Hyvä. Joo, talon edessä. Mm-hmm. Okei. Okay. Entä missä tie on tämä? Missä tie on? Vieressä? Tie on. Joo. Tie on takana. Tie on kotona edessä. Edessä, joo, tai ja tuolla kato, tuolta se tulee, eli vieressä. Vieressä, joo. Vieressä se on kyllä tie. Sano, Adnan. Tie on kotona vieressä. Tie on talon vieressä. Vieressä. Joo. Koti, kotona, home. Joo, but tämä talo, house, like a building. Okei? Okay? Joo. Joo, okei. Okay. Talon vieressä. Hyvä.
Joo. Entä sitten tämä mökki? Tämä talo, mökki ja metsä. Missä tämä mökki, tämä talo on? Tämä talo on buua. Joo, metsä, forest, metsä. Metsä. Ja keskellä, joo. Keskellä. Joo, metsä, pieni hetki, minä kirjoitan. Metsä, forest, joo. Talo on? Puiden ympärillä. Anteeksi, missä? Puiden ympärillä. Okei. Joo, kyllä. Metsän keskellä. Joo, meillä on nyt 4 sana edessä, takana, vieressä ja keskellä. Mm. Joo, ja tämä, ei se haittaa, ei mitään. Joo, talo on metsän keskellä. Kyllä, metsän keskellä. Joo. Natalia. Ja. Asutko maalla? En, minä en asu maalla. Minä asun kaupungissa. Kaupungissa, joo. Onko sulla omakotitalo? On, minulla on omakotitalo. Okei. Mitä on sun talon takana? Mun talo takana on aito. Mun talon takana on, onko aita? Aidat. Aita. Dada. Yes. Kyllä. Joo. Aita. On aita.